Hei kaikille terve! Mikä meininki? Jaha, siellä on joutunut neljäs kalja jo. Tota, noin, niin, hienoa olla täällä esiintymässä Kontulassa ehdottomasti. Tota, me tultiin tänne metrolla itse asiassa ja se on hauska mun mielestä siellä metron seinässä. Siellä lukee siis kahdella kielellä. Siellä on Kontula Gords pakka. Niin miksi? Siis kuinka moni vittu suomenruotsalainen ikinä tulee Kontulaa? siis se pitäisi lukea muodossa Kontula Gotilbakka. Okei, okay, no mut me kierrettiin täällä tosiaan eri, eri paikoissa Itä-Helsingissä ja mä kävin yhdessä baarissa muun muassa ja tota, juttelin sen omistajan kanssa. Se sanoi, että tämä on niin kuin vanhaa maaseutua, että siis 30-40 vuotta sitten, niin ihan tässä samassa paikassa oli vielä siis oli niin kuin ruohoa ja lehmiä ja sitten mä kattelin ympärille, niin oli silleen, että no kyllä tää edelleenkin näyttää olevan aika paljon ruohoa ja lehmiä. Että, tuota... ja, tuota... ja tuota... Sitten se oli hauskaa jotenkin tulla tavallaan, kun mä tulin siis Kontulaan, tietenkään, mutta tuli jotenkin sellainen fiilis, että jos sä oot niinku Suomessa syntynyt vaalea ihonen, ihminen ja sä tuut Kontulaan, niin se on vähän sama kuin Paavo Väyrynen meni reiveihin. Siis se on vähän sellaista, no niin, mistä te pese pois? Ai, onko se asperiini? Kyllä minä sen voin syödäkin. Jos... Jaha, nyt tanhutaan. Kyllä, Täällähän on meininki kuin keskustan nuorten maatalousnäyttelyssä, siis. joskus muutakin kuin maataloutta. Kiitos kaikille. Se oli, se oli, se oli, omituista, joo. Mutta siis toisaalta oli tosi siistiäkin kulkea täällä, tiettäkö? Koska siis niin kuin, äh, kerrankin mä tunsin, että mä oon niin kuin jotenkin se rikas, jolla on kaikkea, tiettäkö, tyli niin oma passia. <lossi> ihmisoikeudet ja, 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 oma lompakko taskussa. Ja, sitten mä katsoin, että ei perkele muuten olekaan enää. <coughs> Okei, okay, no mut sit me tultiin Kontulan ostarille ja sit mulla on varoitettu, että Kontula ostari, tää on vaarallinen paikka, kyllä. Ja sit mä tulin tänne ja, ja tota, noin, niin katsoin, että kyllä nyt on vaarallinen, niin vaarallinen, että on lyöty helvetin iso leikkikenttä tohon keskelle, on kyllä. Ja, ja sit mä juttelin yhden lapsen kanssa siinä leikkikentällä, sit mä kysyin, mitä sä oikein leikit? Ja se oli silleen, että no mä leikin, että mun on työpaikka. S S S S S S S niin no, haluatko, että leikitään yhdessä? Sanoin, että, joo, mitä leikitään? Mä olisin, leikitään, että mua kiinnostaa. <laughs> Ihan sama. Joo, kiitos näistä uploadeista tuota, se, se, oli hyvä. Joo, ei, ei mitään. Tuota, Mutta se oli hauska. Mä halusin jotenkin ottaa selvää, tiedättekö, sille onko tämä niin vaarallinen paikka. Ja siis, sitten mä kysyin, sieltä tuli sellainen vartija tuli tänne. Sitten mä kysyin siltä että no, onks onko tämä niin, sellainen vaarallinen paikka. käyks tää tämä poliisit esimerkiksi usein? Se oli sit, joo, joo, kyllä käy tosi usein. Käy, joka tunti käy poliisit, että ne käy syömässä tuossa. on pirun hyvää pihvipaikkaa. Tuota, niin sitten tuota, noin, niin, sit se sanoi, että prostituutio on vähän niin kuin ongelma täällä. Ja tota, sitten mä kysyin, että no ketkä tää sitten niin kuin huoraa. Ja, ja, se oli silleen, että no sillee kerran viikossa niin venäläiset ja sitten kerran neljäs vuodessa kansanedustajat. Että. <tosivut> Sitten meille myöskin meille varoitettiin, että itä tavallaan, että, että, rasismi on ongelma. Sitten me juteltiin siis somalien, venäläisten kanssa ja kaikki on silleen, että ei täällä mitään rasismia, että on tosi mukava paikka elää. Siis mihin tämä maailma on menossa, kun ei rasisteihinkaan voi enää luottaa, Ja sitten oikeasti yksi nainen sanoi meille, että no okei, että ensin pitäisi olla muutama suomalainen, että voisi olla rasismia. Että tavallaan, että sekin on niin yksi tapa sanoa se. Mutta tavallaan mun mielestä Itä-Helsinki on hieno paikka. Täältä on tullut monia hienoja artisteja, siis niinku, paljon katuuskottavia artisteja, tyli niinku Nylon Beat ja jotain tällaista. Ja... Siis, Mutta oikeasti niillähän on monta biisiä, jotka koskettaa syvästi Itä-Helsinkiläisten elämää. Niinku, tyyli esimerkiksi tämä Rakastuimme Luuseri. Ja... Ja siis niillähän on itse asiassa monen biisin niin sanotukset on silleen, että ne, ne niin kertoo mun mielestä syvällisesti siitä, mitä itähelsinkiläinen haluaa elämältä. Silleen, niin kuin, että en tahdo asuntoa, vaan sata sellainen. <coughs> Ja sitten siis se, aivan varmasti jotkut niistä sanotuksista on tehty vaan sille, että Jonna ja Eerin on ollut baarissa ja joku itähelsikiläinen känninen äijä on tullut selittämään niille ja siitä on tehty ne sanat sille. Hei kiitoksia, me tuomistamme loistavaa. Oli hauskaa olla.